Tuleeko sulle mieleen joku pieni hetki, jolloin sä oot ollut erityisen onnellinen? Meillä oli koira ja sitten sen nimi oli Silvia ja mä en oikein osannut sanoa S. Ja sitten se oli, Silvia oli jäänyt sitten kiinni siitä, että se oli vähän niin kuin, kai niin kuin ohimennen nuollut ihmisten pippeleitä. Ja sitten, sitten vanhempani torui kovaa ääneen sitä, että Silvia ei saa nuolla ihmisten pippeleitä. Ja minä sitten protestoin kovaa ääneen koiran puolesta, että haa, Silvia nuolla ihmisten pippeleitä. Se oli ehdottoman... Se on sun elämän onnellisin hetki. Kyllä, se oli mielestä eläinoikeuksien tärkeimpiä voittoja, että koiraa tuolla tavalla rajoitetaan. Kyllähän koiralle semmoinen oikeus pitää olla. Joo, ihmisen vika, jos jättää roikkumaan niin, että koirat yltää. Niin.